No mitenkäs muutenkaan, että minä juopun tässä morjesta. Tässä kävi kylässä kävi, niin kylässä kävi vanha tuttu ja sillä oli hakusessa oli noita modemeja ja sitä rataa. Ja montakohan modemi se nyt se mukaan. olisi nyt vienyt tämänkin modemin tästä, en tiedä. Näitä muuntajia vielä on tässä aika lailla. Mutta pääasia on se, että nyt että saa varmaan toimimaan sitten, että ei mitään. Että kyllä se varmaan sieltä sitten soittelee, jos jotain ongelmia tulee ja niin poispäin. Se on kyllä nyt, että kun 2:50 ja nyt on niin lauantai tietääkseni iltapäivä, niin jääkaappi katsaus. Älä sinä kilise hamppuöljy. Tää joskus tää hamppuöljy muuten tää auttaa närästykseen, mutta en mä tiedä. No joo. Kyllä niin mä en ostanut tuolta, mä kävelin pienen lenkin, mä kävin tuossa Nokia Lidlillä niin pari tämmöistä kreippi lonkkua Karlensin lonkeroa kävin nostamassa ja niin poispäin ja sitten eilisestä jäi vähän sen jäi olutta. Elikkäs kyllä sitä aika paljon jäi. Ja niin semmonen juttu täällä, kun mä muuta tästä niinku päivitystä näihin videoihin, niin tää on muuten vittu, tää on hyvä. Tää niinku tää kermanen ruskea kastike, niin jumalauta kun saatana pottu ja saakeli keittää, niin tulee niin hyvä kastike saakeli, että en tämmönen maksa kuin 2,40, 2,50, mitä tää oli, jotain semmoista. Niin helvetin erinomainen valinta sillain saatana, että vittu. Se mua harmittaa hemmätin. Olis pitänyt oikeesti olla pitempään se niin toi alkoholi katkaisu. Jutsi kun mä olin tuossa avokatkolla, niin olin, uskaltakohan sitä ällämää polttaa. Tuohon kamelin on tottunut niin edellisesti. Tää on aika vahvaa kamelin verta. Niin Tottunut. Tästä muuten loppuu kohta akku. Ainakin muistikortilla on ainakin tilaa. Ja sitten niin kiitoksia tälle kaverille, joka täällä kävi, niin tuli vaihdossa sitten niin tämmönen ulkonen niin puoliteronen 500 ikonen ulkonen kovalevy. Semmoista on täällä jo vettä. Onko se ukkosta luvannut vai mikä vittu täällä on? No muuten. Niin, on tässä asiaakin aika paljon kaikkea, mutta tää Suomen, mikä tää Suomen merkki nyt onkaan? No. Suomen DS
CV830. No niin, hakko se alkoholi. Aurinko alkoi paistaa, joo, mutta niin tota... tästä puheen ollen tästä niin tota, digikamerasta. Tähän nyt ei alenna kuin tätä 7027. Vittu, mä oon väsynyt. Mutta niin, no anyway, 720 pikseli paskataajuudella. Taajuudella, joo. Tallentaa tota HD-paskaa. Tässä ei toi akku. Tää akku ei sitten riitä sitten millään oikein mitenkään. Tälleen sitten kuvaa niinku tuntia kauempaa tälleen kuvaa. Nyt alkoi aurinko paistaa mukavasti. Elikkä tietenkin se varmaan tarkoittaa sitä, että varmaan pitää sitten niinku olut korkata lauantain kunniaksi ja sen sellaista. Joo. Krapula ei oo päässyt vielä tulemaan. Mä lautan tää taas. Menee taas putken puolelle tää ryyppääminen. Se ei oo hyvä se. Onneksi on vähän tullut jotain kuitenkin tuossa välillä syötyä. Ei täällä kyllä enää, jumalauta, täällä ei enää kyllä niin lämmintä, mitä eilen oli. Kiitoksia tota... kiitoksia kaverille, niin tota, että kun tuli poikkeen ja... hyvät vaihtokaupat ja niin poispäin. Ja jos katsot tän videon, niin tota, YouTubesta, niin tota... jos tulee ongelmia, niin... sitten modemien kanssa, niin tota, eiköhän mä varmaan joku modemi tuolta, jonkinmoinen modemi löydy. Mulla tosin kato, niin tota... tarvii justiin sitä lasien ulkoisen kovalevyn muuntajaa tarvin, niin tota... se oli johonkin hävinnyt. Sillä sattumoisin sitten oli ylimääräisenä semmonen ulkoinen kovalevy ja sain sen sitten kanssa siltä sitten semmoinen tuon noin. Voi sitten niinku enemmän tallentaa näitä arkistoihin, johon kissa tulee. No menee vaan sinne. Arkistoihin voi laittaa sitten enemmän niin tota Videoita. Joo. Ei mitään. Tää on muuta. Tää on lämmin. Joo. En tiedä. Mutta tämmöstä täältä ja Nokialta. Terveisiä sitten kaikille ja... kai mä nyt tän korkkaan vielä. Ei kai siihen nyt kuole. Mutta tota... laittakaa nyt oikeesti ihmiset niitä dislikeja nyt oikeesti niin vitusti. Koska niitä tarvitaan, niitä dislikeja. Mä kerron sen myöhemmin, mikä siinä idea siinä dislikeissa sitten on. Te voitte voittaa siitä jotain. Ei tätä voi voittaa mitään. Voitto. Ei vaan. Ihan miten tahansa. Mut anyway, mä korkkaan kalja. Nyt. Ja näin. Tossa on nyt tän. Toi vanha. Tossa on toi uudempi. No sama ikäluokkaa noin. Tää harmitti muuten tää helvetti. Tää tähän video vielä varmaan mahtuu. Toivottavasti toinen akku kestää nyt sen verran. Tää harmitti. Tämä mä en
eihän minä nyt vittu osaa mitään kitaraa soittaa, mutta tota... Laitetaan nyt vielä tämmönen tästä kuin verkkokauppa.com. Hyvä paikka. Täältähän nämä kaikki tulee aina ostettu, nämä tarpeelliset jutut. Eli kriisit, elektroniikat, sun muut kaikki jutskat ja niin poispäin. Niin nämä meni sitten tää Epiphone Les Paul. Tähän meni sitten niinku normihinta 198,90, niin tota päivystin aktiivisesti aamu 9 asti ja tota sitten tilaa. Mä tilasin se. Sitten mä painoin jotain väärää näppäintä. Ja sitten kone kaatu. Ei joudu mitenkään nettiyhteydestä, mutta eikä mitenkään Windows 10. Kone kaatu jotenkin. Oli tonnin seteli. No joo, ei noin. Mitähän sitten nyt vähän tollaan... Tuosta... Känniläisten videota tehdä. Mutta... Noin meni niin tota... Nämä... 40 kappaletta webissä. Alle minuuttiin meni kaikki. Kyllä se vähän harmittaa. No, ei voi mitään. Mutta näillä eväillä jo. Se on hieno päivä varmaankin. Nyt ei oo. Kello on ilta. Päivä 3. Ja tämmöstä. Ei muuta. Laittakaa dislikea. Laittakaa sitä dislikea oikeesti. Nyt oikeesti. Ja sitten semmonen kysymys. Mikä on paras teidän mielestä toi tietokonemerkki? Onko se Acer? Onko se Acer? No vittu, mitä mä tuommoista paskaa? No ei vaan tarkoitus oli, että onko se nyt kumpi on parempi? Onko se nyt AMD vai Intel? Kumpi teidän mielestä on parempi? Intel vai AMD? Joo. Ei tässä sen kummosempia, mutta näihin... tämmöisiin tilauksiin eikä tilauksiin. Se on ADHD-moi.